No, ottaa varmasti vähintään yhtä paljon päähän kuin englantilaisia eilisen pelin jälkeen, että heiltä vietiin 2 pistettä viikalla minuutilla. Ja kyllähän meillä oli tuossa, niinku, en tiedä kuinka monta hyvää maalipaikkaa ja yksin läpi tilannetta ja muuta. Että kyllä tässä on tosi pettynyt olo, että ei saatu sitä lisämaaleja ja voittoa aikaiseksi. Ja pitää vielä vaan saada vietyä niin hyökkäyksiä tehokkaammin sinne vastustajan boksiin asti, mutta kyllä niin tänäänkin oli niin tosi monta ja oltiinhan me aika niin selvästi parempi joukkue tänään ja tietysti pettymys totta kai, että menetään 2 pistettä tällaisen pelin jälkeen on suuri, mutta ei auta muuta kuin taas 2 päivää latautu seuraava peli.